Kun silmukoita lähdetään luomaan neulomalla, niin ongelmana on usein epätasainen ruma alareuna, joka sitten jää siihen neuleeseenkin. Ja se riittää kyllä silloin, jos se alareuna ei tule näkyviin missään, että esimerkiksi se ommellaan jonnekin tai siihen kiinnitetään virkausta mitä tahansa. Mutta kun tekee sen toisella tavalla, niin siihen saa paljon siistimmän reunan, joka tosin sitten ei ole yhtä ohut. Eli sitä ei sitten kaikissa tilanteissa voi käyttää. Mä teen sen nyt tällä toisella tavalla. Jotkut kutsuu sitä englantilaiseksi tavaksi. Eli aloitan ihan samoin kuin muutenkin. Mulla on tässä vähän liian iso silmukat siksi, että se näkyisi paremmin. Eli luon silmukan tai neulon silmukan tässä ihan normaalisti. Ja heitän sen sille vasemmanpuoliselle puikolle. Näin. Nyt jos mä neuloisin sillä normaalilla tavalla, niin mä jatkaisin suoraan, en edes ottaisi sitä puikkoa irti ja jatkaisin suoraan tästä. Sen sijaan mä laitankin puikon, otan siis puikon irti siitä silmukasta, laitan sen äsken luodun silmukan vasemmalta puolelta tonne taakse ja haen sitä kautta sen langan. Eli neulon sen tuolta, että toi jää siihen väliin ja sitten heitän sen tänne puikolle. Jatkan samalla tavalla, eli aina sitten niiden kahden viimeksi luodun välistä. Sieltä haetaan se lanka ja neulotaan se, laitetaan se puikolle. Näin. Se saa olla tarkkana, ettei se tule liian tiukaksi. No. Näin. Ja siihen vielä kerran. Eli tuolta välistä koko sen silmukan vasemmalta puolelta lanka puikolle vedetään ja kierretään, kiepautetaan se tähän. Sitten taas jatketaan tuosta. Nyt mä oon tehnyt sitten joitakin tässä. Tähän tulee aika siisti tällainen alareuna. Ja mä neulon tässä nyt muutaman kerroksen, että näkee minkä näköinen se sitten on. Eli tässä se näkyy, kun on muutama kerros neulottu sekä nurjalla että oikealla. Mä pidän tästä itse, koska siinä on tosiaan aika siisti tämä alareuna, mutta se on myöskin jonkin verran paksu. Että se sitten riippuu, että mihinkä se sopii.